Moi! Mä oon Leena Paasio. Ja hei, tervetuloa tutustumaan mun kirjojen Harmajaluode 7 ja Penktsääritä 8 tapahtumapaikkoihin. Mun Itämeri-duologiassa on hyödynnetty sekä ihan oikeita että täysin fiktiivisiä tapahtumapaikkoja. Monet miljöistä, kuten henkilöiden kodit, on saaneet inspiraatiota olemassa olevista asuinalueista, mutta en ole käyttänyt kenenkään taloa sellaisenaan. Julkisia paikkoja taas, kuten vaikkapa Harmaja ja Penktsärin majakka, Hangon kylpylä, Leppävaaran uimahalli ja Stora Herrön retkeilysaari, on sen sijaan kuvattu aika lailla sellaisina, kun ne ihan oikeasti on. Ihan ensimmäiseksi päästään tutustumaan Kiiskilahden purssiseuraan. Sen inspiraationa käytin Espoon purssiseuraa eli EPSiä. Suunnitelmia tehdessäni ajattelin ensin Haukilahden rantaa, mutta sitten halusin sijoittaa purssiseuran vähän lähemmäs Savomerta, minkä takia päädyin sitten tänne. Raakapuineen ja vaijereineen. Sen topissa liehui Kiiskilahden purssilippu, jossa oli kaksiraitainen siniristi ja kruunupäinen kiiski. Taivas oli auennut kokonaan ja huhtikuun räikeä aurinko valaisi talven jäljiltä hiekkaisen asfaltin ja nuhjuisen nurmikon. Ravintolan sisäänkäyntiä koristivat isot kukkaruukut, joissa kasvoi kirkkaankeltaisia narsisseja. Virran perheen eli Islan, Eetun, Ilonan ja Mikon koti sijaitsee Nuottaniemen, Rantatalojen ja Matinkylän kerrostalojen välisellä vanhalla rivitaloalueella, joka on rakennettu 70- ja 80-luvuilla. Askeleeni hidastuivat viimeisessä kadun kulmassa, sillä tiesin ottavani melkoisen riskin tulla nähdyksi. Ehkä juuri siksi oletkin täällä, hiljainen ääni kuiski mielessäni. Ennen Matinlahden kujan viimeisen talon parkkipaikkaa hidastin ja jäin seisomaan tuuhean pensasaidan varjoon. Virtojen asunto oli keskimmäinen 3 ja sen kaikista ikkunoista loisti valoa. Parkkipaikalla seisoi farkkuihin ja mustaan hupulliseen sadetakkiin pukeutunut mies, joka kaivoi jotain isosta repustaan. Näkyvyys pensasaidan raoista oli huono, enkä nähnyt tihkun läpi, mitä tyyppi puuhaili. Stalkkasiko hän Eetun perheen ikkunoita? Näytti siltä, että äijä katsoi sinne päin. En tiennyt, kumpi huoneista oli Eetun ja kumpi Islan. Takaani kuului auton ääni ja vilkaisin vaistomaisesti taakseni. Tunnistin Eetun isän auton ja etupenkillä istuvan Islan. Kun käänsin katseeni takaisin, hiippari oli kadonnut. Harmajan majakka sijaitsee Helsingin edustalla ja on majakaksi itse asiassa tosi pieni, mutta sen symbolinen merkitys on valtavan iso. Suoraan edessä näkyi Harmajan majakan loiste, joka veti minua ja myötätuulessa kiitävää venettä puoleensa magneetin lailla. Veneen kaidetta puristavia sormia alkoi pistellä koleassa yössä. Moottori kävi tasaisesti eikä ympärillä näkynyt kuin yksinäisten jääpoijujen aavemainen vilkutus. Rasmus sammutti kumiveneen kulkuvalot ja moottorin lähestyessämme luotoa. Mela oli kömpelö ja tehoton, mutta myötätuuli työnsi meidät satama-altaaseen, jonka betonilaituriin oli kiinnitetty kyljittäin 5 luotsivenettä. Vaikka matalat rakennukset olivat pimeitä, olin varovainen uittaessani veneen luotsikutterin taakse ja sitoessani paalusolmun sen takakaiteeseen. Kampesin itseni ylös laiturille ja ojensin käteni Rasmukselle, joka tarttui siihen lujasti ja nousi perässäni laiturille. Rasmuksen käden lämpö viipyili ihollani, vaikka olin irrottanut siitä otteeni. Beckmanin perheen koti sijaitsee meren rannalla ja mä oon ajatellut, että se seutu olisi vähän samanlaista kuin Espoon Westendissä. Paiskasin luokanoven kiinni ja istuin penkille. Puhelin värähti taskussa. Okolta oli tullut viesti. Terve, pidetään kisareissupalaveri tänään Beckmaneilla 7. Suljin silmäni ja nojasin karheaan tiiliseinään. Voisiko päivä enää muuttua kamalammaksi?
Kadulta katsottuna moderni talo näytti yllättävän tavalliselta valkoisine rappauksineen ja tummanharmaine ikkunan puitteineen. Vain sähkölukolla varustettu korkea musta teräsaita ja yksi Espoon kalleimmista osoitteista kertoivat toisesta todellisuudesta, joka paljastui, kun talon näki mereltä päin. Seinä oli pelkkää mustaa lasia ja rinteeseen pengerretty terassi jatkui eri tasoissa hulppealle rantasaunalle saakka. Mulle oli tosi tärkeää, että tässä nuortenkirjaparissa on nuoria erilaisista perheistä ja lähtökohdista. Halusin kirjoittaa siitä, että erilaiset taustat, asuinpaikat, mielenkiinnon kohteet ja perhetilanteet ei ole missään nimessä este ystävyydelle. Joku törkkäsi tölkin käteeni. Sihahdus lupasi hetken unohduksen, vaikka ensimmäinen pitkä kulaus maistuikin kitkerältä ja tunkkaiselta. Ovikello soi ja Janina kiirehti avaamaan. Moi muru! Arvasin Janinan tervehdyksestä, että ovella oli Salla. Join oluen nopeasti loppuun ja Hene antoi heti käteeni toisen. Ai, säkin tulit. Kiitos kutsusta, vastasi tuttu matala ääni, Rasmus. No ei kuule kestä. Sulle ja Sallalle tekee hyvää lähteä sieltä ökyrikkaiden rantapalatseista tutustumisretkelle tänne tavallisten kuolevaisten kerrostalokoppeihin, Janina vinoili. Älä jaksa, Salla sanoi Rasmuksen nauraessa. Stora Herrö on Espoon kaupungin retkeilysaari ja yksi mun ehdottomista lempipaikoista koko kirjasarjassa. Missä te oikein viivyitte, hengästynyt Isla juoksi luoksemme häntää heiluttavan koiran kanssa. Me käytiin jo tornin luona. Siellä oli joku perhe, jonka lapset halusivat silittää hyrrää. Kivetäänkö me sinne ylös? Ilman muuta, Eetu vastasi. Sitä varten tänne on tultu. Sieltä on hienot maisemat. Torni oli rakennettu kallion päälle 4 harmaantuneen kestopuutolpan päälle. Isla ja Hyrrä olivat perillä ennen meitä. Katso, Eetu, tuolta näkyy Kiiskilahden vesitorni. Siitä ei ole kauhean pitkä matka kotiin. Hangon Itäsataman ranta oli lempipaikkani maailmassa. Pienen punaisen uimatalon ja kallion vieressä oli kiviluoto, joka näytti aivan Hyljeemon kyljessä nukkuvalta pikkukuutilta. Hiekkarannalla parveili mummolauma kylpytakeissaan ja Itämeren portin laitureissa kellui jo muutama suuri moottorivene, myös meidän merendamme. Selkälokit kirkuivat auringonlaskun värjäämällä taivaalla kuin hullut etsiessään itselleen sopivaa parittelukumppania. Sallan kotikatu voisi näyttää täältä. Salla asuu aika lähellä Rasmusta ja hänen kotinsa on myös tosi tärkeä turvapaikka Eetulle. Salla vilkutti, kun hyppäsin pyöräni selkään. Kosketuksesta aiheutunut hämmennys unohtui, kun muistin, että olin menossa kotiin. Mutkittelevaa, kapeaa rantatietä reunustivat korkeat pensasaidat, joiden takana suuret omakotitalot kätkivät sisäänsä onnellisia perheitä ja onnellisia tarinoita. Ei sellaisia kuin oma perheeni ja meidän tarinamme. Jos vierailee elämänsä aikana yhdellä majakalla, niin kannattaa ehdottomasti käydä Bengtsäärillä. Mä en tiedä inspiroivampaa ja upeampaa paikkaa. Kallioluodot, meri, haahkat, majakkarakennus, sen historia ja ihmiset, jotka siellä työskentelee, on aivan uskomaton kokemus. Bengtsäärille pääsee kesäisin päivittäin Hangosta ja Kaasneesista. Kun mä kirjoitin Bengtsääritä 8 majakalla, mä kolusin koko majakan ja sen ympäristön kivet ja kalliot tosi tarkasti. Yksi kaikkein mielenkiintoisimmista löydöistä oli kalliokaiverrukset, jotka inspiroi mua kirjoittamaan tarkemmin Rasmuksen perheen ja suvun historiasta, joka oikeastaan alkoi tuolla majakalla. Hätkähdin mietteistäni, kun puhelin piippasi muistutuksen merkiksi. Bengtsääritä 8. Mieleeni palasi isoisän sairaalassa antama tehtävä ja päätin mennä katsomaan, mitä löytäisin 8 askelta itään majakan ovelta. Kännykän kompassin mukaan itä osoitti kohti pikkulaituria, jossa majakan henkilökunnan huoltovene kellui kylkiparkissa. Tarkistin kännykän avulla askelparin pituudeksi metrin ja aloin harppoa kohti rantaa. 5 metrin kohdalla törmäsin vihreäksi maalattuun retkipöytään, jonka alla hautoi kaikessa rauhassa 3 haahkanaarasta.
Pöytää kiersi metallikaide, joka esti turisteja keikahtamasta alas tasanteelta. Kipusin aidan yli ja hyppäsin kalliolle, jonka pintaan oli kaiverrettu erilaisia kirjoituksia. 8 metrin kohdalta löytyivät kauniilla vanhanaikaisella käsialalla kirjoitetut kirjaimet. Omaa sukuaan OVS 11.4.1923. Pysähdyin vasta viimeisellä tasolla, josta johtivat metallitikkaat ylös valohuoneeseen. Eetu nojaili ylhäällä kaiteeseen ja katsoi ulkona vellovaa merta ja taivaalla juoksevia tummanharmaita pilvimassoja. Jumalauta, koko torni heiluu, Eetu nauroi, mutta vakavoitui sitten. Tällaisessa paikassa tajuaa, kuinka iso tämä meri on, vaikka maailmankartalla se on vain pieni pläntti. Niinpä, jotenkin sitä ymmärtää, että yhden ihmisen elämä on isossa mittakaavassa aika mitätön juttu. Toivoin Eetun tulevan luokseni niin kovasti, että nojasin kaiteeseen kuin hengen hädässä. Puristin silmäni kiinni ja kielsin itseltäni loistelijan näkymän ulapalle. Aistin Eetun läsnäolon jokaisella hermosolullani, kuulin hengityksen, paistosin myötätunnon. Hetki kesti sekunteja, minuutteja, ehkä kauemmin.